ollaan saavuttu Lappeen rantaan. Katsotaan, mitä kivaa Lappeen rannasta löytyy. Mitähän kivaa täältä muuten löytyy? Aurinko paistaa edelleen täällä Lappeenrannassakin ja lämmöt vähän nousee. Ei vielä hälyttävää, mutta... Oot sä kattonut nestet? Oon. Se on 90, se ei silloin mitään merkitystä. Katsotko, jos sitä viimaa? Taisi lähteä flekti päälle, nyt se lähti kippaan. Minne me nyt mennään? No en mä tiedä, minne me mennään. Vantaan. Ei ole mullakaan mitään käsitystä, mitä täällä on. Iska Vantaan. Kauppahalleen. Kauppahallen on siinä. Tänne voisi mennä. Tossa olisi varmaan niitä juttuja. Ei varmaan olisi. Otaisiko me? Tossa voisi olla niitä juttuja. Mulla on yksi mikä on, mutta pitää ennen jos mennään. Mulla on osoitus sinne, mutta ei mulla ole nyt vielä. Ai mikä osoite niin? En tiiä. Ahaa. Annatko tätä toista takaisin? Täällä on ihan sika. En sit saa enempää hirveesti. Mennään tänne. Mahutaanko me menee tän ison yhdistelmän kanssa tästä? Ja olisiko tuolla parkkipaikka? Tää on vähän hankala vaununkaan kyllä seinata. Mennään johonkin parkkiin, niin kattelee vähän. Missä se on Lappeen ranta? Siinä onkin sulle miettimistä. Siinä onkin miettimistä. Ei tässä ollut tota. Mihinkä tän nyt voisi tän kombinaation pistää parkkiin? Täällä on vaan tällaisia. Ravintola. Trahdhara. Jäätelökioski. Tohon saisi parkkiin, se on maksullinen. Lippuautomaatti. Ei ne kyllä Lappeen rantan kaupunkia nyt aleta rikastuttamaan millään. Tuossahan olisi ollut kirkkokin. Oi oi. Tähän saisi kyllä parkkia. Mutta jaksaaks maksaa? Ei ole kolikeita. Ei ole kolikeita. Pääseekö tästä läpi? Kyllä näin on. Oletko harkinnut laittaa hakemusta kielipoliisiksi? Kannattaa laittaa kielipoliisin paikkoja on olemassa. Hei, tohon voi pumpata parkkia. Mut siinä ei ole vartija. Ei koske myyntipaikan luvasta. Hei, tää nyt näyttää vähän tällaiselta. Minne me lähdetään? En mä tiedä. Katsotaan, onks Lappeenrannan prissi.
Lappeenrannassa onko prismaa? Tuo on kuuma. Niin on. Eikä vettä, ei mitään pakko sahvipäivä. ABC olisi kova sana. Ainakin tuo O-peli. Tai O-peli. Puhakan katu 9. 700 metriä on Prisma. Odotan, minä laitan parkkiin tähän varjoon, niin minä naputtelen tänne. Hypermarkt. Kivas kiva. Sijainti, Prisma. Odotan, mä nyt laitan sen tonne koneeseen. Mikä se oli? Lappeenranta ja... Puhakatun. Puha! Puhakan katu. Mulla oli enkunkielen opettaja 9. Puhakan katu. Niin, tästä täytyy ottaa huomioon se, että tähän nyt joku tulee. 9. Nopein reitti. 1,2 kilometriä. Tämä haluaa meitä tänne päin. Mennään siis tänne päin. Prisma on remontissa, nyt ei tää... Oh, joku morjesti meitä. Mikä Prisma on mitä? Niin remontissa. Jaa, no mitä sitten? Niin, et sinne ei pääse tuolla navigaattorin osoitteella. Pitää mennä toista kautta, mutta etsitään. Metön Prismassa. Sitten voitais etsiä se... Varjopaikka. Niin se vetypaikka. No eikö toi torilla ole vety? Ei se välttämättä ole, kun minä otan mikä on se, missä on ne voittajavetyt. Niin. Mikä voittajavety? Niin, missä on kaikki kuuleman Lappeenrannan parhaat vetyt. Lappeenrannan paras vety? Niin. Sellaista on tänään ohjelmistossa. Eihän meidän pakko hakea, mutta jos sä haluat. Oishan se ihme kiva maistaa. Luulit sen hakeena, niin että kirjoittaa sulle paperilapun taas. Joo. Päästääks me tästä tuleeks tuolta ketään? Käyks äiti hakee jätskit? Jätskit. Kulta pieni, kun hei, sen... eikö tässä ollut joskus huoltoasema? Muistatko mä väärin? Muistan väärin. Ei mukaan. Meneekö se Kouvolan suuntaan? No, tämän navigaattorin mukaan menee. Navigaattorin mukaan. On ollut huoltoasema. Niin, täällä on joku paikallinen, mitä tietää. Niin, mulla on muistikuva, että siinä olisi ollut, mutta toi näytti aika pienelle toi tontti. En tiedä siitä. Kiitos tiedosta. Aika onhan mennyt roska silmään. Niin. Siristä, että tulee... Mun olisi pitänyt muuten tonne kääntyä. Voi... Kannattaisi seurata noita... Navigaattori on tämän. Mä otin ton mölinän pois, kun mua ärsyttää toi mölinä tosta. Mikä mölinä? Nyt on navigaattorin mölinä. Mä en jaksa sitä kuunnella. Kääntyykö se koko tässä? Ei käänny. Meidän pitää ottaa vaunu irti. Vaunu irti ja... Tää on aika niin pienessä tilassa. Naiset. Niin, nimenomaan. Sinä tuli semmonen huokaus. Ai ai.
Toi olisi ehtinyt menee tossa, näkee hyvin, mulla on vilkku päällä, mutta ei... Siellä menee mummo takana. Ei, näähän sillä takana menevällä mummolla on mitään merkitystä. Mulla on etuajo-oikeus. Mä toivais tää mua. Mummo antaa tilaa. Voi ihana mummo. Oi. Se vilkutti niin ihanasti toi mummeli. Jotkut mummelit oli... Mummeleet on muuten kaksi ääripäätä. Niin, toinen on semmonen hapan ja toinen on aina iloinen. Niin. Niin. Ja toi oli sellainen iloinen. Näitsä, kun se hymyi? Niin. Tuleeko susta kumpi mummeli? Varmaan se kiukkunen mummeli, kun sunkaan joutuu elämään. Ah, jaa, kiukkunen mummeli. Mitä ne myllää tossa? Jotenkin tulisi mieleen ABC-asema. On niin laajat systeemit, niin tästä piti kääntyä. Tossa se Prismaa, missä se on? No, mennessä rinkeliauto. Sehän kääntyy. Niin, kääntyy. Täällähän on aika iso rissa. Mitä rinkeliauto? Pyykkityttö. Onkohan toisen paikka, missä mä olin sen yhden mattoauton kyydissä. Käytiin aina tonne matot vippaamassa ja hakemassa. Oh, tää paikka se on. Ihan saman näköinen. Tässäks on Prisma? Ja on, jos se lukee. Mistä sinne mennään? Oikein. No kannattaisiko mennä tuolta kautta? No kun mä ajattelin, että olis mennyt tosta jo. No tonne perusparkkarille ei kumminkaan saa tätä. Mä ruvattin ihan sormikin enää. No nyt tuli meni onneksi vähän pilveä, ettei tuu niin hirveä. Niin, mutta se voi alkaa taas paistaa. Niin voi, niin. Kato, siinä on Littlekin. Niin, no kaikki hyvä lähellä. On vähän kuin ulkomailla kävis. Mistä se aurinko paistaa tuolta? Ei täällä ole yhtään varjopaikkaa. Taas. Kaan. Ei ihan viittis tohon laittaa tohon seinustalle. Se tulee varmaan vartijan väliseen. Kyllä meidän Rismassa on karavaanaleille nythän tätä omat parkit. Täälläkin. Menes nyt sen Kiias kanssa siitä. Noi! Kiia menee! Iskotaan sen teen mukaan. Ei iskää lähes mikään. Iskää ei lähde mihinkään kaupunkaan. Äiti käy ja ostaa jätskit. Ja nyt ei mene niin kauan kuin eilen. Ai! Kauhea pistu. Nekin kessukin. Lappeenranta. Uskaltaisiko tähän jättää? Tuossahan on polkupyörä. Älä jätä. Me ei jaksa aina sitä käytöstä. Niin, mutta kun oikeesti tulee liian kuumaksi tää auto. Pitäis olla täysin ilmastoitu ajoneuvo. Täällä on aika hiostava ilma. Otan puhelin mukaan, jos sinua ei näy, niin minä sitten tätä soitan sinulle, jos on tahtunut. Joo, ota puhelin. Joutuuko se nyt lähteä vaan niin kuin ihan tähän näin? No kun siinä oli se korote. Viedään tästä 4 parkkipaikkaa. Ei tän vaununkaan nyt oikein voi paremmin venkselailla. No niin, me ollaan nyt sitten... Pissittää! Me ollaan nyt täällä. Hei vaan!